Terveisiä Pervoja turvekylvystä. No kävelitkö kauaskin? Joo. Tai siis, no en tietenkään. Mulla on seksiriippuvuus. Ei kun hitto. Anteeksi. Eikö sä luota, että Inko pärjää siellä? Mitä? Sattuuhan sitä kun paska ja makkarakin seisoo. Tarpeeksi. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menosta. Joo, kyllä sitä sanotaan, että ei missään nimessä kannata jättää kesken sairauslomaa. Tyttö nyt hiljaa. Ja hei! Ja sä lähdet eduskuntaan. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. Nyt on kyllä niin hyvä ja homoinen olo, että mä menisin mieluusti avaamaan kaupan. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä oot paska. Eikö sulla ole mitään töitä tehtävänä? Joo. Taisi mennä pöksyyn. Ja nyt turpo kiinni. Niin siis sä haluaisit avata kaupan? Niin, jos mä tekisin tänään vaikka perunamuusia ja mä lupaan sulle, että helvet hippiäinen makkaran takalistoon. Joo, mä pidän mielelläni vapaan aamupäivän. Se on selvä peli sitten. Kyllä sä oot melkoinen tekopyhä paska. Tulee takahuoneeseen kaikkaamaan takalukkoa.